Tässä menneellä viikolla internetissä kiersi tällainen video, missä konemusaskenen, siis erityisesti vielä niin kuin teknopuolen konemusaskenestä, sen ihan siis kaikkien menestyneimmät DJt kirjoitti ja oikeastaan aneli ja pyysi siinä lyhykäisyydessään siis faneja lahjoittaa heille rahaa. Se oli aika pitkä video, mutta sen pointti oli se, että fanit lahjoittakaa meille rahaa, että he vois maksaa omien kiertuen managereittensa palkat sen takia, että tämän epidemian aikana luonnollisestikin nämä kiertuemanagerit on ollut nyt työttöminä. Ja siinä oli Carl Cox, siinä oli Dubfire, siinä oli Seth Roxler ja monet muut, jotka jauhaa siinä videolla ensin siis tosi hienosti, että kuinka ajat on ollut rankkoja ja bla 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 bla. Ja sitten out of the blue pyytää faneja maksaa niiden kiertuemanagerien liksat. Tää on täysin päätöntä. Tää on siis yhtä päätöntä, kun että jotkut Hollywood-tähdet sanois, että nyt kun kotoa ei pääse poistuu, niin voisitteko te fanit maksaa esimerkiksi mun auton kuljettajan palkan, kun sen ei tarvi nyt ajaa mua ympäriinsä. Tyypit tienaa kymmeniä tuhansia euroja per keikka ja on vahvasti myös osasyyllisiä tällä hetkellä siihen, että klubeilla ja yökerhoilla oli ihan sairaan tiukkaa jo ennen tätä kriisiä. Ja silti niillä on niinku pokkaa lypsää yleisöltä lisää fyrkkaa tämän kaiken keskellä. Maksakaa itse teidän kiertuemanagerien liksat. Mitä te oikein niinku kuvittelette? Ja jos näillä artisteilla nyt on niin hirveän upea yleisösuhde, että tällaisia asioita voi pyytää, niin minkä takia te ette käytä sitä kerätäksenne rahaa sen oman maan esimerkiksi terveydenhuoltoa varten? Niille ihmisille, ketkä sitä oikeasti tarvii sitä rahaa, eikä te kiertuen managerille. Ne yleisön edustajat, joilta te pyydätte oikeasti sitä fyrkkaa, ne on vielä heikommassa asemassa. Ne on siis kaikkein heikommassa asemassa tässä yhteiskunnassa. Paljon heikommassa ja paljon tiukemmilla kuin te. Tää koko tapahtumasarja, tää episodi kertoo tosi vahvasti mun mielestä nimenomaan siitä, kuinka sairaan outoon suuntaan tää elektronisen musiikin skene on mennyt. Ja myös siitä, että kuinka mielettömän vieraantuneita todellisuudesta nämä superstar-DJt oikein on. Ootte sitten kattonut näiden tyyppien live-striimejä? Suurin osa niistä on ihan sairaan synkkää katsottavaa. Niistä paistaa oikeasti läpi, että nämä tyypit on nyt vaan elämässään ihan siis todella eksyksissä. Kun ei vaan pääse oleen 2-3 kertaa viikossa seisomassa X-asennossa jonkun ison yleisömeren edessä. Ja sitten pitää tehdä live-striimejä, ettei nyt vaan unohtuisi ja olisi jollain tavalla merkittävä. Ja nostella käsiään tyhjän pöydän takana siellä niin, olemattomalle yleisölle. Et sä on merkittävä, jos sun arvot on lähtökohtaisesti perseestä. Ja tässä yhtälössä mun mielestä niinku, siis on todella kornia, että yleisö on näille artisteille ainoastaan lypsylehmä, joka pitää niiden rahavirrat liikkeellä. Ollaan tultu todella kauas siitä kulttuurista, missä DJ oli nimenomaan hauskanpidon mahdollistajana. Yksi osanen sitä iltaa. Ja nyt näiden tyyppien mielestä DJ:n pitää olla se ainoa huomion kohde. Ja se on sairaan surullista. No mut mitä tässä voi tehdä? Ekana, älkää hemmetistä antako fyrkkaa sellaisille tyypeille, kellä sitä jo on. Ohjatkaa se niille, ketkä sitä tarvii. Ja vähän pidemmällä juoksulla mä uskon ja toivon, että tää koko epidemia pikkuhiljaa laannuttuaan tulee vaikuttaa siihen, että yleisö löytäisi paikallisten skenejen sankareita enemmän. Sellaisia, keillä sydän on vielä paikallaan. Sellaisia, keillä sydän sykkii tälle kulttuurille ja tälle musalle. Eikä sen kiertueen managerin liksoille.